Mutta äänet on vähän liian kovaa. Näin. Ja niin, tää on mun ensimmäinen klassivideo. Niin mä voisin kertoa vähän sen, mitä mä tuun tässä niin tähän niin klassisarjaan tuun tekemään. Tai sit mä vaan teen niinku klassivideoita, että mä niinku näytän aina mitä mä oon saanut taas ja niin. Ottaako kohta valmis? Ja no mä voisin alkaa kertoa vähän tästä mun kylästä. No mulla on 8 TH ja mulla on niinku mulla on ihan ok puolustus. Mut mortareet mä niin kaipaan saada päivitetty vitoselle siis. Mut siinä kestää niin paljon päiviä. Onneksi tässä kestää vaan noin vähän. 1-2 päivää. Odottakaa. No, mun kylä on aika perus. Sitten mä oon yhdessä klaanissa, jonka nimi on Paske, jos joku haluaa tulla. Niin sit täällä on myös yhden toisen YouTubettaja. Tää on mun ja yhden toisen YouTubettajan tekemä klaani. Mä voin vaikka näyttää sen kyllä. Ei oo niinku mikään paras, mutta ihan ok kyllä. Niin jos joku haluaa tulla tähän klaaniin, niin voi tulla. Sitten tämä klaani on Animican join. Joo. Niin tänne voi tulla ihan ketä vaan. Mut me niinku kikataan sellaiset, jotka ei niinku puhu tai niinku jotkut vitsin saksalaiset, jotkut sellaiset tai englantilaiset, jotka ei puhu kauheasti. Niin. Ja niin sitten me aletaan, niin jos tää klaani tulee täyteen, me tullaan kikkaamaan muutamia tyyppejä. Niin. Tällaista. Mä voisin vähän näyttää mun attack-logia. No, mä tein tän hyökkäyksen eilen. Ihan ok löytyttely. Mä aion tehdä tän hiilerin vähän sekin. Sitten lähdin. Ja niin tällaista. Mä voin näyttää mun kaikki muuten niin hyviä hyökkäyksiä. Niinku tää. Niin tää meni aika hyvin. Niin. Alhaalta saatiin hyökättyä hyvin. Ja saatiin näitä hyökättyä laitakin saadaan hyvin. Ja saadaan hyvin ylitse. Ensiksi mä laitan näitä. Ja sit mä laitan tähän vähän sen liidan barbaroja. Nekin on saanut nyt vielä. Ja nyt mä voin laittaa archereita taakse. Mun pitää yrittää saada tästä dark. Se ei onnistu. Ja niin sitten kun mä yritin saada tän eliksieristorpen, niin tää sitten minä lähtin ottaa tänne noihin. Mua vähän ärsytti siitä, kun käytin kaikki artseerit tänne. Mutta onneksi meitä on hakea tänne. No tästä täällä.
Ihan hyvät luotit. Mua väsyttää, kun mä teen tätä aamusta tätä videoa. Mut no tästä tuli ehkä ihan tarpeeksi pitkä. Jos tykkäsitte, niin painakaa sitä like-nappulaa ja niin se olisi seuraava video. Moikka!